Heipä hei ja tervetuloa tähän toisen videon pariin. Se sai se ensimmäinen video, missä tehtiin pizzataikinaa, niin mun mielestä ihan tarpeeksi tykkäyksiä ja sain kehuja siitä, niin päätin, että tehdään sitten tästä samasta taikinasta vielä paistovideo. Ja tää on nyt tosiaan se eilinen taikina, mikä mulla on täällä. Tää on noussut täällä tän näköiseksi. En tiedä miten näkyy sinne kameralle. Täältä löytyy kuplia, jos se tarkentas. Tehdään tähän ihan peruspizzaa. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä semmosia, mitä mä ehkä ottaisin pizzeriasta. Ei, laitetaan myös ananasta, joka mun mielestä kuuluu välillä pizzoihin. Ei lähetä hipistelemään millään sinihomejuusto päärynäpizzoilla, vaikka niitäkin teen, tai muikku- ja perunapizzaa, vaan mennään tämmöisellä perinteisemmällä pizzalla tällä kertaa, niin näytän sitä, että onnistuu se kotonakin se pizzan tekeminen. Mä oon laittanut tänne valmiiksi raaka-aineita. Tässä mulla on kinkkua, perus metfurstia, ananasta ja jalapeenoja. Sitten täällä mulla on vähän sinihomejuustoa. Sitten mulla on Lidlin perusjuustoraastetta. Ja sitten mä kokeilen Lidlistä tämmöstä napolilaista tomaattikastiketta. Eli nyt ei tosiaan hipistellä, koska pizzassa ei tarvitse aina hipistellä. Se ei tarkoita sitä, että jos haluaa tehdä pizzaa, niin pitää tehdä jotenkin ihan hullu hienoa ja kaikenlaista. Kun se on hyvää, niin se riittää, mutta ensimmäisenä pitää muistaa pestä kädet. Uunihan mulla tosiaan on tuolla 300 pizzakiviuunissa ja grillivastus tällä hetkellä päällä. Mutta aloitetaan tää pizzan tekeminen sillä, että mulla on tässä tämmöstä perus durumjauhoa. Sitä levitetään tähän pöydälle. Näin. Sitten otetaan täällä tää taikina kulhosta. Ja tähän voi kans levitellä ihan vähän tää jauhoa. Mä yleensä tungen tän lastan tänne sisälle. Sen jälkeen vähän kolisutetaan pohjaa. Laitetaan tonnekin pikkasen jauhoa nyt, kun mä näytän sitä teille. Ja siinä se on. Jos se olisi pyöreässä astiassa, niin se olisi valmiiksi pyöreä. Et se kannattaa sitten muistaa kyllä niissä astiavalinnoissa. Et jos haluaa valmiiksi pyöreitä pizzataikinaa, niin kannattaa kyllä laittaa pyöreeseen astiaan. Mullakin on harkinnassa nimittäin jo pyöreitten astioiden ostaminen, mutta ne on vielä hankkimatta. Sitten aloitetaan tästä vaan tää taikinan levittäminen. Täältä keskeltä tonne reunoille. Jos tehtäis napolilaista pizzaa, niin jätettäis tähän paksut reunat. Kaikki ei tykkää semmosista. Mun mielestä ne on ihan hyviä. Tässä nopeus ei ole valttia. Ainakaan minun mielestä, kun en ole ammattilainen. Tän voi tosiaan tehdä sitten myös kaulimella, jos tuntuu, että tää homma on liian vaikeeta itselle. Kannattaa tehdä sen tää kokoinen taikinapallero, tai tää pizzapohja, kun mikä se on se sun kivi siellä. Tää on kyllä itse asiassa tosi hyvä taikina. Mulla nyt aina välillä käy niin, että jos mä teen liian ison verrattuna mun kiveen, niin sehän yllättäen tulee sitten pois sieltä. Tipahtaa sinne uuniin. Mut sitä voi kyllä sitten nostella. Tämmönen taikina tosiaan pitäis tulla siitä, minkä säkin oot tehnyt. Tehdään se vielä vähän isompi. Tätä, että me
pyöritellään sitä taikinaa, niin sen pitää sillä niinku omalla painollaan mennä. Elikkä ei väkisi. Lähet. Oma paino riittää. Sitten otetaan pois nämä ylimääräiset jauhot, koska me ei haluta niitä sinne uuniin. Ja pitää muistaa käyttää sitä jauhoa tarpeeksi, että se ei jää kiinni sinne tähän pohjaan. Sen jälkeen, kun meillä on tää pohja tässä, niin mä laitan tomaattikastikkeen. Ja itse asiassa nyt ensimmäistä kertaa mä kokeilen suoraan sillä tavalla, että mä paistan tän heti kaikkineen täytteineen. Yleensä mä nimittäin teen niin, että mä paistan tää pelkällä tällä tomaatilla ja juustolla ja sitten vasta lisään tähän loput täytteet, kun se on ollut siellä vähän aikaa. Mutta mitäpä sitä ei olisi elämä ilman riskejä. Sen jälkeen laitetaan tähän tää juustoraastetta. Silloin sopivasti ja mamma on mukaan. Ja tehdään tästä tää kinkku-aurajuusto. Vähän meinaa mennä kasaan nämä mun kinkut. Sitten muutama ananaspala. Siinä oli kyllä aika vähän ananaksia. Laitetaan tuosta muutaman lisää. Ja sitten laitetaan nämä aurajuustopalat tänne. Mulla on tämmöistä gorgonzolaa juustoa, mitä mulla oli jäänyt. Mä olisin kyllä halunnut perus aurajuustoa, mutta sitä ei nyt ollut tarjolla tai en viittinyt ostaa. Kun mulla oli Sen jälkeen laitetaan tähän vähän oliiviöljyä. Noin. Sitten mulla on tämmönen lasta. Ja mä nostan tän tähän lastan päälle. Sitä voi tässä lastan päällä vielä muotoilla. Ja täältä sen pitäisi näyttää. Ja sen pitäisi tässä liikkua hyvin. Elikkä pitää muistaa, että uunin pitää olla kuuma. Ja laitetaan se vaan tänne sisälle. Aika nopea pitää olla tässä hommassa sitten, että se ei jää tuohon lastaan kiinni. Tämä pizza alkaa varmaan olemaan aika valmis. Täällä sähköuunissa ei oikein saa semmosia tummia reunoja. Otetaan kiinni tosta ja vedetään se varovasti sieltä. Ja tältä sen pitäisi näyttää. Siinä se nyt sitten olisi. Valmis pizza. Mun mielestä se näyttää aika herkulliselta ja tuoksu on hyvää ja kuten huomaatte, niin koostumiskin on hyvää ja jos kurkataan tonne pohjaan, niin siellä ei ole ihan hirveästi väriä, mutta vähän kuitenkin. Ja se pizza kannattaa laittaa jonkin tämmösen ritillikön päälle, niin se kuivuu tai ei kuivu, vaan jäähtyy siinä hyvin ja puottaa sitten vielä ne viimeisetkin jauhat pois. Mut mä näytän vielä, miten me tehdään toi toinen pizza. Elikkä taas pestään kädet tässä välissä. Otetaan täältä vähän, itse asiassa taikka tää taikina. Laitetaan sinne taas vähän jauhoja.
alustalle taas vähän jauhoja. Sitten taas täältä reunoilta. Samanlainen. Ja sitten vaan taas täytetään. Nyt on tosiaan tässä sitten nämä kaksi pizzaa. Tässä on tämä eka ja tuolla on äsken uunista otettu. Mun mielestä tämä näyttää ihan hyvältä. Tykkään kyllä. Toivottavasti säkin tykkäät ja toivottavasti nämä mun videot auttaa sua siihen, että säkin voit alkaa tekemään himassa pizzaa. Tämä on nimittäin oikeasti mukavaa puuhaa. Mut hei, laita taas peukkua ja tykkäyksiä tai kommenttia tai mitä vaan, jos haluat vieläkin lisää pizzavideoita. Ja laita vaikka kommentteihin jotain ehdotuksia, että mitä täytteitä kokeiltais tai jos sulla on joku pizzaohje tai leipäohje, mitä sä haluat, että mä kokeilen, niin linkkaa sinne. Ensi video, moi moi!